Moi kaikki, ennen kuin menee jaksoon, niin tässä lyhyt kaupallinen yhteistyö. Metsästä heittomerkeillä saa pölliä, mutta miltä näyttää metsäalan tulevaisuus ja vastuullisuus? Kuuntele metsägruupin on keskustelun aika podcastin uusi kausi. Laura Freemanin kanssa studioon on kutsuttu monipuolinen kattaus omien alojensa huippuja puimaan tärkeitä aiheita. Podcastissa pohditaan muun muassa, onko uudistava metsätalous utopiaa vai todellisuutta, ja kysytään, joko saadaan yhteiset pelisäännöt vastuullisuusviestintään. Myös EUn metsästrategia ja metsiä koskevat asetukset otetaan käsittelyyn. Erässä jaksossa myös puhutaan metsiin sijoittamisesta. Älä siis sijoita pään honkia, vaan kuuntele, mikä on metsiin sijoittamisen haasteet ja mikä taas potentiaali. Metsät ovat Suomen tärkein luonnonvara ja siksi sinuakin pitäisi kiinnostaa tämä keskustelu. Kuuntele on keskustelun aika podcast Spotifysta. Kiitos. Mennään jaksoon. Terve! Kaikki kuuntelijat ja katselijat, tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isak Krautio ja mä oon just palannut lomilta. Katsotaan, miten menee. Tervetuloa jaksoon, tämän jakson vieras Katri Saarikivi. Tervetuloa. Kiitoksia. kiitos. Miten menee, miten sun kesä on mennyt? Ähm, aika silleen mm. Minulla on pieni tilanne päällä tässä. Niin. Katso, tiedoksi joo. Katri on hyvin raskaana. Joo, erittäin raskaana, erittäin raskaana. raskaana. niin kuin laitan laitoin viestissä silloin. Että joo. Jep. Että miten on, se on mennyt? Se on mennyt ihan hyvin. Tota, to, erikoinen konsepti, tällainen toisen ihmisen kasvattaminen omassa kehossa, mutta aika monista tuntuu tekevän ihan onnistuneesti, niin kyllä se on mennyt ihan hyvin. Onko tämä ensimmäinen elämä, jonka saat olet luonut? Kyllä, joo, riippuu elämän määritelmästä, mutta, <tuh> mutta joo, tämmöinen yksi ensimmäinen ihmiselämä. Niin just, joo, joo mä en tarkoita mitään basilikaa, mitä sinä olet katsottu keittiössä. Niin. okei, okay. ennen kuin mennään itse jaksoon, nyt kun me ollaan avattu tämä, niin minua kiinnostaa vähän, minkälaista on ollut raskaana olo ensimmäistä kertaa? Niin. No täytyy sanoa, että, että tota, jos tässä ei olisi semmoista niin palkintoa luvassa, niin en kyllä suosittelisi kenellekään, että mm -hmm. on tämmöinen etenevä toimintakykyä haittaava tila mm -hmm. <laughs> yhdestä näkökulmasta. Ja kaikenlaisia erilaisia oireita ja mielialaa ja pahoinvointia ja kaikkea semmoista pääsee kokemaan ja saa syvän ymmärryksen siitä, että mitä ne hormonit oikeasti tekee ihmiselle, että on niillä aika monen voima kyllä. Hyvin, hyvin eläimellistä puuhaa täytyy sanoa. Mä uskon. Äh, Tässä... Jakson puhutaan varmaan aika paljon järjestä. Onko tämä raskaus vaikuttanut sun järki-ajatteluun tai älyt mitenkään? No kyllä mä koen, että, että on vähän tämmöistä niin kognition alenemaa varsinkin näin loppuvaiheessa. Että katsotaan, miten tämä keskustelu menee. Um, kyllä siitä on tutkimuksiakin, että raskaus ja... Niin kuin lapsen saaminen ylipäätään vaikuttaa ihmisten ajatteluun ja aivotoimintaan ja korteksi ohenee ja kaikkea tällaista kamalaa saa lukea jostain että papereista, mutta kai se niinku kuuluu asiaan. Joo, niin totta kai kuuluu. Varmaan niinku ihan hyviä biaksia, että tykkää omasta lapsestaan niin. keskimäärin enemmän kuin muista lapsista. Niin, mutta kai jotenkin se ihan niin kuin tiedon käsittelykin muuttuu. Ja siitä on Oho. tutkimusta, että – No, Eri toten on tutkittu nyt äitejä, että äideillä on tosi hyvää tämä multitääskääminen ja siitä puhutaan aina niinku pahana asiana, että hmm. et pystyy juustavasti vaihtamaan tarkkaavuuden kohdetta, että vähän niinku pitää yllä mielessä montaa tehtävää samaan aikaan. Aika monelle se on semmoinen stressireaktio, että sit, kun on liikaa tekemistä, sit yrittää tehdä kaikkea samaan aikaan, että menee vaan niinku enemmän aikaa lopulta. Mutta kyllä siitä on hyötyä joissain tilanteissa niinku varmasti. Lapsen kanssa eläessä ja jossain lentokoneen ohjaamossa on pakko niin kuin pitää monta asiaa yllä samaan aikaan. Jep, niin. Kyllä, varmaan ekat vuodet ainakin, niin. jotka on pelkästään enimmäkseen vaan sitä tietääkseni, käsittääkseni, niin. että pitää huolta siitä, että ei lapsi sen mitään, mikä tukehduttaa sen. Niin. Ja se on, mitä muuta ei oikeastaan tarvitse tehdä ekonen vuosina. Kaikallaisia huolenaiheita tässä pääsee kyllä keräämään, niin kuin, että lapsi pysyy hengissä, että mikä kaiken sen voitaisiin niin <laughs> tappaa. Joo. Um. Hmm. Viimeksi puhuttiin aika paljon empatiasta. Mä muistan, meillä oli hyvä keskustelu. Me ei yhtään päästy siihen mun suunnittelemaan runkoon. <laughs> öö, katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Tässä jaksossa mulla on kuitenkin ihan selkeä ajatus siitä, minkä, mistä mä haluaisin puhua sun kanssa. Ja yksi keskeisin asia on ehkä järki. Sä oot puhunut siitä aika paljon. Me käytiin lounalle, yksi päivä puhumassa just tästä asiasta. Tai sä otit sen itse vaan puheeksi. tosi kiinnostavaa. Hmm. että tässä on jakson aihe. Miksi on alkanut kiinnostaa järjestä puhuminen nyt? Tai onko aina kiinnostunut no varmaan tavallaan, mutta ehkä eri käsitteiden kautta. Ja no nyt se on noussut pinnalle mun mielestä sen takia, että tästä älystä puhutaan niin paljon ja tekoälystä. Ja että mm. jos kaikki älykkyyden elementit pystytään nyt ulkoistamaan koneelle ja kone päihittää niissä ihmisiä, niin mitä jää? Niin kyllähän on paljon muutakin kuin äly, jota tarvitaan elämässä. Että ainakin yhden tämmöisen käsitteellistämistavan mukaan, niin järki on kokoelma vähän erilaisia ajattelun taitoja kuin äly. Hmm. Ne voidaan erottaa toisistaan, niitä voidaan mitata eri tavoin. Ja varmaan moni voi keksiäkin semmoisen tyypin, joka semmoinen stereotyyppi ihmisestä, joka saisi huippupisteet AO-testissä, mutta sille joissain tilanteissa on niin kuin järjen hiventä. <laughs> Että ei ole niin kuin tilannetajua, ei hmm. ymmärrä jotain tosi lainalaisuuksia. Oma elämänhallinta on sekaisin. Eli voi ajatella sille, että järki on kykyä suunnata sitä älyn voimaa tavalla, joka on merkityksellistä ja oikeasti vie eteenpäin siinä ongelmanratkaisussa. Kiinnostaa tämä jaottelu vielä vähän enemmän. Itse asiassa, mitä, meinaat, mitä sitä älykkyys on, jos järki on tota? No jos miettii, että miten psykologiassa vaikka mitataan älykkyyttä, niin mm. siihen liittyy kielellisiä ja ei-kielellisiä taitoja ja Puhutaan tämmöisestä kiteytyneestä ja joustavasta älykkyydestä, että on vaikka kuinka laaja sanavarasto sulla on, kuinka hyvin sä pystyt laskemaan päässä matikan tehtäviä ja sitten semmoista joustavaa ongelmanratkaisua, että kuinka hyvin pystyt vaikka hyödyntämään työmuisteja ja päättelemään uuden tiedon avulla. Järkeä on sit enemmän sitä, että et jos miettii, miten sitä mitataan, on nimittäin olemassa järkitesti, <laughs> niin siihen liittyy vaikka tieteen menetelmän ymmärtäminen ja kyky arvioida näytön eri tasoja, mm. eli kuinka varmasti nyt voidaan sanoa, että tämä asia on totta. Siihen liittyy tosi olennaisesti kyky torjua oman ajattelun vinoumia, jotka on ihmisille, älykkäillekin ihmisille, erittäin tyypillisiä. Ja tota ymmärtää, että miten maailma oikeasti toimii ja minkälainen tieto pätee tässä maailmassa. Että se on vähän semmoinen niin meta, metataso siinä ajattelussa ja äly on enemmän sitä niin kuin ongelmanratkaisukykyä, päättelykykyä. Okei. Okay. Se me ollaan jo todettu tässä ja siitä on vaikea olla eri mieltä, että voi olla älykäs, mutta ei järkevä. Mutta voiko olla järkevä, mutta ei älykäs? Kyllä mä voisin keksiä semmoisenkin stereotypian tai jonkun ihmisen, jonkun tyypin, jota ei hevillä huijata, mutta joka ei ole vaikka koulussa päässyt imemään kaikkea sitä kiteytynyttä tietoa mieleensä, joka mahdollistaa ninku sujuva sanasuuden tai ei ole hirveän hyvä matikassa, ei pärjäisi AO-testissä, mutta on semmoinen, että sitä ei kyllä niin kuin, kukaan viilaa linssiä ja se tajuaa tilanteet, Se tilanne tajua, on mun mielestä, tosi olennainen kyky järjessä ja kyky lukea ihmisiä. Mm. Ja kyllä mä luulen, että ne on, varmaan ne kulkee käsi kädessä <laughs> osittain, mutta voidaan niinku keksiä tällaisia tyyppejä, jotka yhdessä hyviä toisissa ei. Hmm. On varmaan tietty syy, miksi just nyt on alkanut puhua tästä. Onko sun mielestä meillä joku järjen inflaatio <laughs> nykyaikana tai jotain? <laughs> niin. Miksi Puuttuuko meillä järki? Niin. Huomaan, että varmaan liittyy ikääntymiseen. Mutta huomaan mm. niin semmoista perusjärkeä yhä useammassa tilanteessa. Tai mm. mietit, että mistä ongelmat syntyy niin aika usein just ihmisten ajattelun vinoumista, vaikka just politiikassa. Että et ei päästä tekemään fiksuja asioita sen takia, että se ajattelu sen järjen osastolla sakkaa. Ei niinkään, että me ei pystyttäisi päättelemään ja tuottamaan hienoja laskelmia ja kauniita lauseita jonkun asian puolesta, mutta että, että se, se puuttuu semmoinen kytkös siihen elämään ja sen realiteetteihin. Hmm. Ja sitten mä oon miettinyt paljon tieteen asemaa ja et millä tavoin ihmiset para, parhaalla tavalla hyötystieteestä tieteestä ja tieteen menetelmästä ja, ja pelkään, että, että ihmisten kytkös on vähän niin kuin heikko. Mm. <laughs> ja, ja et sois, soisin, että se tieteellinen ajattelutapa olisi useamman saatavilla ja saavutettavissa, koska se just auttaa siinä, että nyt kun tulee kaikenlaista tietoa vastaan ja yksilöt joutuu arvioimaan, että mikä on totta ja mikä ei. Ja luottamus vaikka journalisteihin ja tieteen tekijöihinkin on vähän, vähän heikompi kuin aikaisemmin, niin jos meillä ei ole kykyä miettiä, jos meillä on niitä järjen osa-alueita hallussa, niin sitten me ollaan paljon helpommin huijattavissa. Joo, kyllä. Joo, kiinnostaa tosi paljon noin sun ä, tieteellisen metodin sovellettavuus tai toisun tieteellisen metodin sovellettavuus niin kuin ja politiikkaan. Mm. Mutta ennen sitä, niin me tehtiin joku aika sitten jakso, mä itse asiassa haastateltavana yhdessä podcastissa, jossa mä sanoin tämmöisen kliseisen lauseen, siitä tuli sitten se thumbnailin teksti, ei ole siis tietenkään mun keksimä juttu, mm. säkin oot puhunut tästä, mutta ihminen jotenkin luontaisesti ei ole rationaalinen. Totta kai meillä on kyky ajatella ittäämme ikään kuin itsemme ulkopuolelta ja ajatella aikaa janana, että on olemassa tulevaisuus, nykyaika ja menneisyys ja osataan ajatella sitä abstraktisti. Ja kaikki se, mitä niin kuin, mikä edellyttää, tai mitä meidän äly, äly ikään kuin edellyttää. Mutta meillä on kuitenkin paljon muuta, mitkä vaikuttaa meidän ajatteluun. Siinä podissa sanoin, että ihminen ei ole luontaisesti mikään totuutta etsivä olento. Mutta samaa mieltä tämän kanssa. Joo. Ja toi, Steven Pinker on kirjoittanut semmoisen Rationality-nimisen kirjan, mm. olisiko se sen nimi, luultavasti. Eh, niin siinä hän sanoo tämmöisen jotenkin ilahduttavan lauseen, että tämä aika uusi juttu ihmiselle, tämä tieteen menetelmä. Mm. <laughs> että suurimman osan meidän olemassaolosta me ollaan jouduttu vähän niin kuin menemään sillä intuitiolla ja niillä vinoomilla, kun meillä ei ollut kykyä selvittää, että mistä johtuu tämä sääilmiö tai miksi nyt kävi tällä tavalla. tämä on tosi uusi juttu ihmiselle, että meillä on keinoja. Tunnistaa ajattelun Meillä on keinoja luoda luotettavaa tietoa maailmasta. Ja se perus- tai oletusasetus on vähän sellainen niin kuin laiskuus <laughs> myöskin. Että ihminen on optimoitu säästämään energiaa. Että jos se ei tarvitse pinnistellä, niin sitä ei pinnistellä. Et hmm. huomataan syy-seuraussuhteita siellä, missä niitä ei ole. Koska siitä ei ole erityisemmin haittaa. Siitä ei ole erityisemmin haittaa, että me ei nyt täsmälleen tiedetään, että mistä jokin asia johtuu. Että pärjätään ihan hyvin elämässä sillä Joo. intuitiolla. Ihmiset ikään kuin parempi löytämään, ei totuuksia, mutta totuuksien kanssa rimmaavia nyrkkisääntöjä, jotka auttaa niin. niitä elämään turvassa ja ehkä elämään mahdollisimman hyvää elämää. Joo, ja sitten sit, ei sitä pystyisi toimimaan, jos ihan kaiken tiedon kyseenalaistaa ja mm, yrittäisiin, niin. että kuinka paljon evidenssiä on siitä ja tästä. Et me on pakko tässä runsaan tiedon maailmassa käyttää niitä peukalosääntöjä, että me pystytään tekemään jotain päätöksiä. Sitten se niin kuin yleensä, jos se menee suurin piirtein sinne päin. Että meillähän on paljon äh, just stereotypioita mielessä. Luodaan nopeasti sellainen kuva, että kaikki podcast-juontajat on kiharatukkasia. Se on niin tämä yksi kokemus, että mä yleistän sitä, koska se on nyt helpompaa hmm. ja tota, se auttaa toimimaan tässä maailmassa. Mutta Nyt kun sitä tietoa tulee niin paljon ja tiedolla pyritään manipuloimaan ihmisiä, niin pitäisi ehkä olla vähän tarkempi kuin aikaisemmin. Hmm. Mutta onko tämmöinen skeptinen tieteellinen ajattelu sitten mielestä järjen vai älyn työkalu? Kummasta me puhutaan? Vaan selventääkseen, että mitä nämä käsitteet oikein vielä tarkoittaa? Jos me pidetään kiinni siitä, että älykkyys on sitä, mitä ao mittaa, että niin on nämä kiteytyneet osa-alueet ja sitten tämä joustava päättelykyky, niin sitten tieteen menetelmä on enemmän sitä järkiosiota. Eli tämmöinen työkalu siihen, että miten me saadaan karsittua pois niitä vinoumia ja luotua semmoista tietoa, joka jotenkin pitää paikkaansa tässä meidän jaetussa todellisuudessa. Se hmm. ei tarkoita sitä, että kaiken pitäisi olla järkevää. <lösh> että tulee, käytetäänkö sanaa kuivakka vai nihilistinen vai Sanoilla. kyyninen tai joku tällainen. <lösh> että tota, ihmiset tulee aina mieleen, että tiede niinku pilaa kaiken hmm. kivan. <lösh> että et on ihmetyksen asioita ja mysteerejä maailmassa ja sitten tulee tiede ja selittää, no, se on vaan sitä ja tätä. Että ei kaikkia kokemuksia tarvitse selittää tieteellisesti tai tarvitse tutkia tai jotenkin juurta jaksain perätä. Mutta jos halutaan kommentoida jotain tästä meidän jaetusta todellisuudesta, jos mä haluan väittää, että sullekin ton chai juominen on terveellistä, niin sitten mulla pitäisi olla ehkä enemmän jotain perusteita, argumentteja mm. ja tietoa kuin se, että mulla on semmoinen fiilis. Niin kyllä, mutta tavallaan <laughs> sähän voisit kuitenkin tieteellisen metodin avulla selittää mulle, miksi mä nautin tämän juomisesta. Niin. Vaikka se fiilis mulle on enemmän kokonaisvaltainen ja enemmän tunne kuin ajatus, niin, niin sen tunteen takana on jotain, mitä voi selittää, koska se on loppujen se kaikki on meidän jaettua todellisuutta. Tätä ihmiset sanoo, että, että, että jos tiedossa vaiheessa tulee, pystyy selittämään kaiken, niin ää, mikä, mitä tilaa meille jää? kaikille sillä muulle, mitä meidän sielu jollain tavalla kaipaa. Anteeksi, että käytin sanaa sielu. Niin. No, tuo onkin hyvä kysymys. Että, no varmasti asiat voidaan katsoa monelta kantilta. Mm. Jos meitä kiinnostaa se, että minkälaiset tapahtumat sun aivoissa tuot, niinku, tuottaa, on, niinku, tai korreloi siihen, että sanot, että onpas hyvää. Mm. <laughs> Mutta sitten se, että me päästäisiin täsmälleen kiinni siihen, mitä se sun kokemus on, niin siihen on vielä matkaa. Jep. Tosin mä, että... Ajattelen, että jos voitaisiin jollain tavalla mitata ihan kaikki tapahtumat solutasolla sun aivoista ja sitten jotenkin toisin taas se mun mielestä niin sitten mä pääsisin jollain tavalla kiinni siihen sun kokemusmaailmaan täydellisesti. Mm. Mutta siihen on vielä matkaa, että oh. tällaista teknologiaa kehittyy. Okei, okay, vielä tämmöinen vähän näin niin perustuksi rakentava Filosofinen kysymys näistä käsitteistä. Jos on niin, että tieteellinen metodi on järjen työkalu, joka auttaa meidän älyä löytämään jaettuja totuuksia maailmasta, ja tätä metodia voisi käyttää ähm, myös arkeajattelussaan, jokin tehostaakseen omaa ajattelua tai tarkkuutta toimia maailmassa, niin kuitenkin herää mieleen sellainen ajatus, että yksi ongelma on just se, että tämä nyrkkisääntöjen löytäminen maailmasta on yksi vinouma, joka estää meitä löytämään totuuksia. Usein ne meidän luomat nyrkkisäännöt on semmoisia asioita, mitkä välittömästi toimii meidän sosiaalisessa ympäristössä. Ne on semmoisia asioita, jotka ehkä auttaa meitä sanomaan asioita, ajattelemaan asioista samalla tavalla kuin meidän tota, Sisäryhmän jäsenet auttaa sosiaalisessa kohesiossa, auttaa mua niin projisoimaan ihmisille, että näyttämään ihmiselle, että tämmöinen ihminen minä oon, nämä arvot minä jaan, teidän kanssa olkaa mukaan yhdessä, tykätkää minusta. Tuo on ikään kuin yksinkertaistuksia niistä monimutkaisista kompleksista totuuksista, mitä maailmassa oikeasti löytyy, jotka auttaa niin. toimimaan, mutta kuitenkin hämärtää sen totuuden niin. Sen taustalla. Niin, kyllä. Um. Aika hankala kysymys. Ei se ole hankala. Eikä? Okei, okay, hyvä. No saat Katri Joo. Yhden näkökulman mukaan aivot on semmoinen ennustuksia luova kone. Ne kerää tietoa maailmasta, muodostaa just tämmöisiä stereotyyppisiä malleja, että tämmöinen on tämä podcast-tilanne ja sitten luo mulle havainnon tästä tilanteesta sen aiemmin koetun perusteella. Sitten välillä käykin niin, että, että maailma ei vastaa sitä mun mallia ja tapahtuu ennustusvirhe mm. ja silloin on mahdollisuus oppimiseen, että mä tajun, että tämä tilanne onkin vähän erilainen kuin mä odotin. Ja mun siinä on just se potentiaali, että, että, mitä ihminen tekee silloin, kun se osa hänestä ainakin tajuu, että nyt tämä ei mennyt niin kuin mä oletin. Että tässä onkin jotain muuta. Ja nyt on mahdollisuus rikastaa sitä mallia tai muuttaa se ihan kokonaan. mulle tässä on aika paljon yksilöllisiä eroja ja se riippuu myös siitä, että mikä on arvokasta siinä tilanteessa. Et jotkut on luonnostaan tosi uteliaita, että ai, että kaikki nyt onkin tuommoinen suoratukkainen podcast juontaa, että sille ei Että hetkinen, mun ennakko oli väärä, että pitää tarkentaa sitä, että maailma onkin vähän rikkaampi kuin mä luulin. Mm. pala palalta sit saa enemmän tietoa siitä todellisuudesta ja tarkempia malleja, uusia malleja. Mutta voi olla semmoinen tilanne, että et, et meillä on, no vaikka jossain organisaatiossa on pyhänä pidetty käsitys siitä, että me ollaan tosi empaattisia ja ihmisläheisiä tämä on meille tärkeä arvo ja sitten siitä pidetään kynsin hampain kiinni, tai että me ollaan niin kuin markkinan voittaja ja menestyjiä. Hmm. Sitten tulee sellaista signaalia, että hei, et ei toimikaan, että olette niin kuin tosi ikäviä asiakkaille noissa tilanteissa, että tuolla voidaan huonosti ja näin. Mutta sitten ei pystytä ottamaan vastaan sitä virhesignaalia, koska hmm. se on niin tärkeä totuus ja se on pelottavaa, se uusi tieto, niin silloin se oppiminen ei ole mahdollista ja silloin Kyllä. ymmärrys totuudesta ei lisäänny kognitiivinen dissonanssi. Niin. Eikö vaan? onko sitä nimenomaan? Ja se on just sitä, että, et ihminen, vaikka meillä on tämä uskomaton kyky oppia, aivot oppii ihan mm. koko ajan, vaikka me ei niin silti on tosi moni asia myöskin tärkeä se oppimisen ohella, että ryhmään kuuluminen ja mm. niin Energian säästö ja mukavuus on tärkeitä arvoja. Minä kuva voi olla sellainen, että mä voin ottaa vastaan tietoa siitä, että että joku pitää mua jonkunlaisena tai että mun käytös ei ollut kiva jollekin ja. jossain tilanteessa. Tämän organisaation ei se... brändiarvo itselleen tai muille, niin. jos niin. myös puhuttiin, joka niin. markkinoi itseään markkinajohtajana ja ihmisläheisenä bla bla bla, niin. mutta sitten se ei olekaan sitä. Niin. Niin, jep, yksi vinova saattaa, totta kai jotkut organisaatiot saattaa oppia, mutta aika usein, harmittavan usein ihmiset, kun ne kohtaa tämän tunteen, eikö vaan kääntyy sille toiselle puolelle se toinen rauhaa äm, kehkeyttävä tapa diilata kognitiivisen dissonanssin kanssa on vaan kieltää se, niin. tai keksi joku selitys sille poikkeavalle ilmiölle, että aah okei, okay, no mutta no, mutta tässä oli, niin. ei, ne, niitä ei lasketa syystä x. Niin, ja se tavallaan se järjenkäyttö ja oppiminen, jos sitä haluaa lisätä, niin se vaatii aika hyvää itse tuntemusta ja myöskin itse luottamusta, mm. että kestää sen, että mun käsitys maailmasta ja itsestäni voi olla väärä, että voi olla tarkennettavaa. Kyllä. Sitten se vaatii myöskin pinnistelyä ja se on myös yksi ongelma, että yleensä halutaan mennä niin nopeasti eteenpäin, että äh, ää, viitti, tuommoiset viresignaalit vaan häiritsee, nyt mennään tällä tavalla, kun tämä on tosi hyväksi koettu. Kyllä, totta. että Toi totuuden etsiminen, palataan taas siihen. Totuuden etsiminen ei ole mikään luontainen taipumus, vaan taito, mitä pitää ikään kuin opetella. Ja vähän jopa ehkä karastaa itseään, koska se saattaa sattua aika usein, niin. jos löytää jotain tosi epämukavaa maailmasta, mitä sillä ei halua hyväksyä. Niin. Öö, miten, miten sä pyrit pitää huolen siitä, että sä. Kaikessa muussa sun ajattelussa sekä sun työssä totta kai, siinä on tosi tärkeää, sä oot siis neurotieteilijä, mutta myös sun arkiajattelussa tai yhteiskunnallisessa ajattelussa, mitä sä yrität pitää huolta siitä, että sun ajattelu on järkevää eikä niin. vinoutunutta. No silloin täytyy kyllä um, miettiä tunteita. Mm. Kyllä ihan niin perustutkimustyössäkin saattaa käydä sillä tavalla, että mulla on hypoteesi siitä, että nyt tämän aivovasteen pitäisi olla isompi tässä tilanteessa ja tehdäänpä semmoinen koe. Sitten mä luen jonkun paperi, joka on saanut, kun toinen on saanut ihan vastakkaisen tuloksen, että se aivovaste onkin pienempi. Tavallaan tosi neutraali juttu, joka ei liity mun minuuteen, mutta sitten me saatamme vähän sille, että hö. sitten silloin täytyy tajuta pysähtyä, että hei, miksi tämä tieto on mun mielestä hö? Et eikö se ole vaan kiinnostavaa? Että nyt jos me tavoitellaan totuutta tässä työssä, niin eikö se pitäisi olla vaan kiinnostavaa, että joku on saanut vähän erilaisen näkökulman ja että ei pädekään tämä mun oletus mahdollisesti. Että pitää olla jotenkin tosi tarkkana nimenomaan niiden tunteiden kanssa. Ja, koska tunteet kertoo siitä, että, että on just se dissonanssia tai että joku asia on tärkeä ja onko se tärkeä oikeasta syystä. Mutta ehkä sitten semmoinen yleisuteliaisuus, että... Jotenkin musta tuntuu, että mä oon oppinut jännyötä, nauttimaan siitä, että mä oon väärässä ja että voi muuttaa mielipiteen. Että se on jotenkin niinku raikasta. Mm. <laughs> että yhtäkkiä avartuukin ihan uudenlainen tapa ajatella. Tuo on kiinnostava vastaus sun ensimmäinen. Vertoin ainakin monen ihmisen vastaukseen, jos puhutaan vinoomista. Monet yrittää jotenkin kieltää tai tukahduttaa omat vinoomansa ymmärtämättä, että ei niitä oikeastaan mitenkään voi – ei tukahduttaa. Niitä voi. Niin, ne tulee ainakin silleen miedosti yleensä esiin. Että, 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 että täytyy vähän, vähän niin kuin itseään, että mennään just metatasolle ja miettiä, että Jep. jos mä ulkopuolisen silmin nyt katsoisin sitä, että mitä uutis lähtee mä seuraan ja minkälaisia tunteita noi uutiset herättää versus noin, niin onko tässä kuitenkin vähän semmoista painatusta. Mm. Jep, just näin. Ne voi mm. niin lennosta huomata. Niin. Ja Koittaa pitää mielessä, että jos esimerkiksi kuuntelee jotain tyyppiä, josta lähtökohtaisesti ei tykkää, niin, niin voi koittaa olla vähän enemmän reilumpi. Tai jos niin. kuuntelee ihmistä, josta tykkää tosi paljon, niin, niin voi olla vähän varovaisempi niin. sen kanssa, että kuinka helposti nielee niin. sen tyypin sanomat sanat. Joskus mä kuulin semmoisen vinkin, joka on sitä on vaikea toteuttaa, mutta kun lähtee keskustelemaan jonkun kanssa, niin kannattaa aina heti ekaksi olettaa, että se toinen tyyppi on oikeassa. Että jos sä rupeat nyt selittämään mulle, että ihmisillä ei oikeasti ole aivoja ollenkaan. Niin mä annan sulle hetken perustella tätä väitettä. Yritän olla tosi avoin. Että oikeasti, että mm. hitto vee, että mä oon kyllä luullut, että mä oon lukenut tosi paljon. <laughs> mä oon niin kuin nähnyt ne siellä magneettikuvassa, että mistä sulle on tullut tollainen käsitys. Että yrittää pitää mahdollisimman avoimena, mutta sitten kuitenkin se kriittisyys mukaan, että, ja ymmärrys siitä, että mikä on hyvä evidenssiä ja mikä ei. Mm. Mutta se on jotenkin kiva lähtökohta, että aina heti alkuun olettaisi, että se toinen, mitä se toinen onkin oikeassa. Kyllä. Se voi olla inhottava ihminen, <laughs> se voi olla jotenkin, ei, ei puhua kaunilla tavalla, se voi ilmaista itseensä eri tavalla kuin minä, mutta voi olla, että silloin niin kuin oikeasti totuuden siemen sinä käsillä. Jos sä teet noin tai kun sä teet noin, niin miten sä, millä tavalla, tai toi ehkä vähän vastaa myös sitä, miten mä ajattelen tai pyrin kuuntelemaan ihmisiä, mutta koska mä teet tätä duuniksi, niin kiinnostaa tietää, miten toi auttaa sua, mitä seurauksia tuolla tavalla ajatella on sulle? No siinä voi vaan voittaa, koska okay. jos hän on oikeassa, niin sitten mun virheet, mä saan korjattua mun oman ajattelun virheitä ja taas se ymmärrys totuudesta laajenee. Ja sitten jos mä on oikeassa ja hän on väärässä, niin sitten mä saan enemmän evidenssiä siitä, että kyllä tämä mun näkemys nyt kuitenkin taitaa pitää enemmän paikkansa kuin toi. Hmm. Niin, niin tarkoitat siis, että älä lähtökohtaisesti oleta, että tämä tyyppi niin. puhuu valheita tai... Niin, niin. Just. Et, et. kyllä se aika nopeasti huomaa, se joku niin. puhuu ihan Joo, sen <laughs> huomaa. <laughs> Joo, mm. mutta niin kuin huomaa, niin se, se, vaatii, se vie energiaa. Ja sitten voi koko ajan olla niin täysin avoin ja utelias kaikkea uutta tietoa kohtaan. Mutta kyllä se mun mielestä kannattaa pyrkiä, koska siinä voi vain voittaa. Siinä voi vain saada paremman ymmärryksen maailmasta ja kaikesta just siitä kompleksiteetistä ja siitä rikkaudesta, minkä keskellä me eletään. Joo. Ja tästä tulee mieleen lapset. Koska lapsilla ei vielä ole, niin kuin pienet lapset, niillä ei vielä ole mitään malleja maailmasta. Joo. Ja ne onkin no, niin kuin patologisen uteliaita. <laughs> Näitä lapsen kanssa yrittää päästä niin kuin vartissa kauppaan, niin se pysähtyy ihmettelemään kaikkia pikkukiviä ja kukkasia siinä matkan varrella. Sitten lapsi ei myöskään hävetä, että niillä harvemmin tulee semmoisia estoja sanoa ääneen jotain totuuksia maailmasta. Niin kuin on iso maha. Mm. totta. Niin. Välillä. Niin. Ei aina tietenkään, niin. mutta siis jep, just niin. näin. Mutta onko ne mielestäni järkeviä älykkäitä? Mä sanoin just, että ne on tyhmiä. Oletko samaa mieltä? Lapset. Niin. <laughs> Lapset on jumalattoman tehokkaita oppijoita. Mm. On niinku, se on se primääri funktio että niinku nyt kerää sitä tietoa, kiinnostu kaikesta. Ja sitten, no... Lapsillakin on eroavaisuuksia siinä, miten tehokkaasti ne käsittelee tietoa, kuinka, kuinka uteliaita ne Joo. on. Niinku lähtökohtaisesti kaikki lapset on niinku tosi... Sitten voisi oppia moniaikuinen paljon avoimuudesta uudelle kyllä. tiedolle. Ja siitä, niinku, niinku jak kuinka paljon ne jaksaa kiinnostua ja, ja niinku toliotella tätä maailmaa. Kyllä. Siinä on jotain järkevää kyllä, että jaksaa oppia. Niin. Mutta ni niille oikein on va ma vaihtoehtoa. Niin ehkä tosiaan se on järjen osatekijä, just se kyky uudistaa niitä malleja. Mm. Että se onkin noin, ettei ole sitä pelkoa tai häpeää tai jotain estoa siinä. Että on niin, niin kuin altis sille, sille tiedonkeruulle. Harmittaako sinua, että ainakin minusta tuntuu välillä siltä, että niin kuin järki, järjellinen ajattelu ei ole kauhean seksikästä tai puolensa vetävää tai muodikasta ehkä niin. nykyään. Tai ehkä näin on aina ollut. Niin. Voi hyvin olla. Mä en halua sanoa tätä nykyään. sanoa onhan se, koska se ei välttämättä pidä paikkaansa. Mutta et, mm. vähän niin kuin sä aiemmin sanoit, että harvoin semmoiset niin maltilliset järkiselitykset on niitä, jotka saa ihmiset suurimpaan hurmioon, mm. tai joita ihmiset tykkää, ellei sitten ole sellainen tyyppi, joka sattuu just tykkäämään, tykkäämään sellaista. Mutta moni ihmisiä kiinnostaa nimenomaan enemmän asiat, jotka aktivoi jollain tavalla tunne tai intuition, tai kytkeytyy niihin... Niin kuin vaikeasti sanallistettaviin asioihin meidän mm -hmm. kokemuksessa. Ja järki tuntuu olevan vähän semmoinen, vähän niin kuin me tehtiin jakso Jukka Lindströmin kanssa, ja se sanoi, että ehkä tylsin asia maailmassa on komiikasta puhuminen niin. Niin kuin metatasolla. Niin. Sen sijaan, että vaan oikeasti tekisi komiikkaa ja nauttisi niitä, niistä vitseistä niin. ja ottaisi niitä ikään kuin itsenään. Komiikka itsessään ei ole välttämättä järkevää. Se jollain tavalla on semmoista vaistomaista. Mm. Sitä, joku, mm. niin, niin. Tuo, että siinä on paljon tilannetta pelissä siinä komiikassa. On. Ja toi oli ehkä vähän kömpelö vertaus. Niin. mä myönnän. Mutta siis se elementti, mikä saa sut nauramaan, ei ole sun... Hmm. Nyt kun mä sanon tänään, mä en olisi varma, että onko tämä totta, tai ajatteleeko mä edes näin. Mutta ehkä se nimenomaan on järkeä se. ehkä. Tämä nyt, toki nämä no, no, käsitteet on hämäriä mm. ja se on oma ongelmansa tässä keskustelussa, mutta komikassa on ehkä just se, että se saattaa avartaa sitä ajattelua ja niin kuin, haastaa jotain stereotypioita ja pistää meidät nauramaan jutuille, jotka on vähän niin kuin saaks tälle nauraa ja rikkoo niitä tiettyjä rajoja semmoisella tosi kutkuttavalla tavalla. Kyllä. Ehkä se onkin järkeä parhaimmillaan, että et on, onko niin, niin kuin, kyllähän... No, voi komiikka on myös älyllistä ja siksi hauskaa, kyllä. että se kutkuttelee jotain tietoja, yhdistelee niitä uudella tavalla. Kyllä. Ja erilainen älyjärki johtaa varmaan erilaiseen huumorintajuun, Niin. Siis kyllä ne on varmaan joku yhteys. Mutta se pointti tässä vertauksessa oli se, että ihmiset katsoo mieluummin komiikkaa, kuin tyyppiä, joka selittää vitsejä. Niin, totta. Niin, niin, niin. Niin, koetko saman järjen kanssa, kun sä yrität puhua ihmiselle siitä, että kannattaisi kiinnostua enemmän järjestä niin. ja sen työkaluista? Tämä liittyy tieden viestintään tosi olennaisesti ja siihen, että nyt eletään tässä NS-huomiotaloudessa ja ihmisten huomioon saa tunteen avulla ja tunnetta herättää parhaiten yksinkertaiset asiat ja ihmiset nauttii selkeydestä. Joku nyt sanoo, että onko se mm. näin ihanaa, nyt on varmuus siitä, että, että sitä ja tätä. Että semmoinen toisaalta toisaalta, ei nyt saivarrella tästä, ei nyt niinku keskitytä liikaa yksityiskohtiin, niin se ei ole miellyttävää, se kuluttaa energiaa. sit siitä jää vaan semmoinen olo, että no mitä tästä nyt tiedetään. Vaikka se on lähempänä totuutta kuin se, että halki on. Et ihmiset sietää hirveän huonosti epävarmuutta, se on stressaava olotila, se, että ei tiedä, miten asia on, ja selkeys on tosi miellyttävää, ja tunteet saa ihmiset liikkeelle ja saa meidät kiinnostumaan asioista. Et se on kyllä, että tiedettä on aina vaikea myydä, ja sitä mm. pinnistelyä, jota järki edellyttää, on vaikea myydä. Sen takia täytyy just miettiä, että miten miten saisi niitä tunteita heräämään tämän aiheen parissa. <laughs> että miten voisi niinku kuvata sitä tieteellistä ajattelua ja tieteen menetelmän hyödyntämistä tavalla, joka sitten niinku mm. tuntuu ihmisestä kiinnostavalta ja hyvältä. Kyllä yleisesti ottaen uteliaisuus tuntuu ihmisestä hyvältä. Että jos pääsee siihen tilaan, että miten tämä homma menee, mm. joku oma kiinnostuksen kohde ja pääsee syventymään siihen, niin yleensä se on ihmisistä kivaa. Joo. Jotkut tekevät sen ihan hyvin, jotkut tiedät niin kun kommunikoijat, jotka on vähän naiveja välillä ne yritykset sille, että okei, järkevää rationaalista ajattelua, katsokaa tähti, universumi, mm. nopeasti tässä kuva, ja ihmiset tulee, että vau, wow, universumi on paikka, ja sitten takaisin mm. puhumaan siitä kuivasta, ja, mutta, tai mun mielestä se ei ole siis kuivaa, mutta mä tunnistan tosi hyvin ton, ton, ton vaikeuden, ja se epävarmuus, että siis kaikessa tieteellisessä ähm, tekstissä puhutaan aika usein, siitä, että mistään ei voi olla lähe, niin kuin lähes kokonaan varma. Mm. Kaikki ei pitää epäillä. Kaikki on jollain tavalla epävarmaa. Niin. Ja jopa vastaukset esitetään todennäköisyyksenä tosi usein, niin. eikä niin varmoinen vastauksena. Kun taas niin kuin ihmisen ajattelussa meillä on ehkä kolme moodia, ehkä kaksi, kolme moodia. Joo, ei. Ja ehkä joillain ihmisillä on jonkun näköinen kyky ajatella, että ehkä. Niin, niin Joo. miten tuohon saa mahtumaan sen? Joo, tai jos mä joskus miettimään, että jos että... Ajattelee vaikka tiedenviestintää, tiede uutisia journalismia, että kaikki nyt on jotenkin solahtanut siihen että pitää olla klikkiotsikoita ja pitää jotenkin herättää se tunne ensin ja uteliaisuutta voidaan esimerkiksi herättää sille että saadaan ihminen kysymään kysymyksiä siitä aiheesta siihen perustuu nykyään kaikki klikkiotsikot. Tiesitkö tämän Ukrainan sodasta? No en, apua nyt on pakko klikata, että saan selville. Mutta tietää tämän kohtaan. Niin. kohta. Mutta että onko sitten karhun palveluista, miten siitä saisi jotenkin niin kuin nautinnollista siitä epävarmuudesta? Mm. On tosi hyvä kysymys. No mietin joskus huippurheilua, nyt <laughs> kun olympialaisetkin, niin tavikset, me taviksethan niin kuin ihaillaan sitä, että joku pystyy... Niin kuin joku korkeushyppy, seiväshyppy, ihan älyttömiä suorituksia. Mä en ikinä pystyisi tuohon. Tosi vaikeeta. Vaatii mm. hirveästi pinnistelyä, että pääsee tolle tasolle ja sitä ihaillaan. Miksei sama koske sit sitä niinku ajattelun vaikeutta ja sen tiedon tuottamisen vaikeutta. Että vau, että vähän siistiä, että se on noin monimutkainen mm. juttu, niin vieläkään ei ole varmuutta. Totta. Kukaan <laughs> ei pidä Arman Duplantisia elitistisenä. Niin, niin. Koska se on siellä leijumassa sillä, että kuinka niinku voimakkaat ja niin. hyvät sen jalaton, on. Niin, että vähän siistiä, että pystyy tuohon. Mutta ehkä nykypäivässä se kun niin monen pitää ottaa kantaa siihen, että mikä on totta, tai niin moni kokee, että pitää ottaa kantaa siihen, että mikä on totta tässä maailmassa ja mikä ei. Ja sitten luottamus kenties, no en Suomessa ehkä, mutta yleisesti ottaen tuntuu siltä, että tieteentekijöihin on laskussa, tai tieteeseen ja journalismi, jotka ennen oli niinku niitä tiedon huippurheilijoita, niin tota, jos meidän kaikkien pitäisi nyt jotenkin ruveta harrastamaan seiväshyppyä, niin sitten voi olla, että se sitten tulisi ikävää. Niin, mikä tuossa on sun mielestä, miksi? Um, jollain tavalla tuntuu, jos nyt kiteyttää tämän jakson viitekeyksessä tuon ilmiön ehkä vähän kömpelösti, niin ihmisten, tai ainakin joidenkin ihmisten elämää ohjaavat ja elämistä auttavat myrkkisäännöt ei enää vastaa jollain tavalla niitä abstrakteja epävarmoja totuuksia, joista puhutaan tai joita julisteta näin sanotaan usein, mikä sanoo aika paljon siitä asetelmasta. Mm. Um, ja, ja siksi niitä ei enää niin pidetä luotettavina tahoina, ne ei vastaa niitä nyrkkisääntöjä, joiden kautta ei eletä enää. Niin. Niin mitä tota, mm, mistä tämä sun mielestä johtuu? Niin. Mä me ollaan niin kehitytty sivilisaationa, että, monella, että meillä on laajemmin pääsy tietoon ja tiedon muodostuksen menetelmiin myös, mm. mutta sitten niinku unohtuu, että se vaatii aika paljon vaivaa. Et mä luulen, että se on ehkä, jos vielä jatkaa tuota huippu niin se on selkeämpää, että mitä se vaatii, ja että mä en pysty tuohon, mihin toi, toi tuota kykenee, kuin se, että et mä en ehkä pysty tuohon, mihin toi biologi kykenee. Mm. <laughs> että ne on hämärämpää se oma aivokapasiteetti kuin se niinku, mun kropan kapasiteetti. Ja siinä ehkä niin kuin menee pieleen. Ja sitten kun tosiaan tieteellistä tietoa esitetään hirveän yksinkertaisena ja, ja ihmiset kokee, että no, tämä ei päde muuhun, niin kuin sä sanoit. Niin sitten siitä tulee se epäluottamus ja sitten yhdistettynä siihen, että mä ajattelen, että kyllä mä nyt pystyn tämän päättelemään ihan yhtä hyvin kuin kaikki tutkijat, niin sitten onkin soppa valmis. Tuo on ihan sikajana kysymys. Mä en tiedä, mitä mä kysymyksen, joka Jatkaista tätä. Tämä on ihan sika kiinnostava kyllä aihe, että miksi, miksi, tuossa on tuommoinen epäsopuusjuhta? Koska okay, mun intuitio menee siihen suuntaan, että yksi selitys voisi olla, yksi hypoteesi voisi olla se, että ihmiset kokee sen uhkana, että jos joku on selkeästi älykkäämpi, että pystyy manipuloimaan mua. Mm. Mutta miksi ei sama ilmiö voisi olla siinä urheilussakin, että tämä tyyppi jollain tavalla voimakkaampi tai atleettisempi, niin. se pystyisi päihittämään mut tai niin. äh, kukistamaan mut. Niin. Miksi ei ole uhka samalla tavalla? Niin. Jännää. On jännää. Ehkä tosiaan fyysisellä voimalla ei ole niin paljon merkitystä meidän yhteiskunnassa, mutta tiedolla ja tiedon käsittelyllä ja muodostuksella on. Se on totta. Kyllä. Um. Mm. Niin, mä tiedän, tämä on ollut aika. Mä jonkun esimerkin vähän valottaakseni tätä keskustelua. Tämä on ollut vähän tämmöistä niin kuin. Mä oon heitetty käsitteitä paljon toisillemme. Mutta no, ehkä tulee mieleen, tulee mieleen se kun puhutaan urheilusta, niin tämä olympialaisjuttu, tämä algerialaisnyrkkeilijä ja se keskustelu sen ympärillä, mun mielestä se selittää aika hyvin, tää jotenkin kuvaa aika hyvin tätä, ehkä, katsotaan. Siitähän nousi suuri halo, että se ei saisi olla siellä, koska no, kuuluu erilaisia väitteitä, jotkut sanoivat, että se on trans, siitä ei ole mitään jotkut sanoivat, että sillä on x kromosomi käsittääkseni siitäkään ei ole mitään julkista niin kuin niin. tietoa tai tutkimustietoa. On joku lausunto. Niin. Öö, Mutta näin. Mutta ihmisellä niin heräs varmaan, ihmisellä aktivoitu niiden nyrkkisääntö. Ainakin monilla ihmisillä aktivoitu semmoinen. Niillä särähti nyrkkisääntö, joka kertoo niille, että miehen ei pitäisi, pitäisi nyrkkellä naisen kanssa. Niin. Mikä on niin nyrkkisääntönä sinänsä ihan ok tai hyvä. Minkä varmaan kaikki jakaa. Mm. Suurin osa ei varmaan olisi nähä Mike Tysonia vastaan tätä tai vastaan tämä italialainen, niin. joka Tai joku, no Mike Tyson on 50-vuotias jo, mutta ei edes se. Mutta sitten toisaalta mä muistan muutaman vuoden takaa myös sellaisen nyrkkisäännön, jota kuuluu ikään kuin samoista piireistä, jotka nyt sanoo tätä uutta tai esitetään uuden väitteen, joka oli se, että mm, Aikes suomeksi sanottuna, jos sulla on munat, se on mies. Ja jos ei, niin se on nainen. Niin. Tämmöinen nyrkkisääntö, mikä myös niin kuin toimii 99 prosenttia ajasta, mm. jos elää yhteiskunnassa. Se niin kuin rimmaa totuuden kanssa. Mutta nämä kaksi asiaa tässä samassa universumissa ei voi samaan aikaan pitää paikkaansa. Että jos sä haluat väittää, että tässä on mies, joka nyrkkelee naista vastaan, niin sun pitää jollain tavalla kumoittaa sun toinen nyrkkisääntö tai korjata sitä. Niin, niin. Tosi harva ihminen tekee näin tai haluaisi sukeltaa sinne. Ainakin tältä vaikuttaa julkisessa keskustelussa. En tiedä, miten ihmisten päässä oikeasti tapahtuu, miten niin. näitä asioita ajatellaan. Mutta, mutta tämä on ainakin yksi esimerkki siitä, miten me eletään usein näiden nyrkkisääntöjen kautta. Mm -hmm. Ja harvoin me edes vaiva va vaivaudutaan rakentamaan mitään semmoista tiedollista perustaa niiden alle, niin, niin. joka tukisi niitä kaikkia tasavertaisesti. Joo. Se on tosi hankalaa. Harva ihminen on ajatellut noin pitkälle omaa maailmankatsomustaan. Se on en, varmaan ihan hyvä. Niin, siis, en, en se on mä ajattel, varmaan että se on niin kuin, En mä tiedä, että se on hankalaa, mutta ei vaan viitti. Niin. <laughs> Sitten se on niin ikävää myöntää, että joskus on ollut ehkä väärässä tai että se mun aikaisempi malli on ollut vaillinainen. Ja nyt tuleekin tämmöistä uutta tietoa. Että No niin kiva reagoida kohuun ja olla jotain mieltä ja sitten samaa mieltä kuin se oma viiteryhmä ja sitten yhdessä olla niitä toisia pahoja vastaan. Että se niin kuin menee ehkä tuossa tilanteessa sen totuuden tavoittelu edelle. Mutta on varmasti niin kuin tosi monia tilanteita, joissa ihmiset sitten niin vaan vähän vaivihkaa muuttaa mielipidettä. Sitten mä oon aina ollut tätä mieltä, että... Mm. ja tota, se to, toisaalta se pitää yllä hyvää itsetuntoa, joka on ihmiset tärkeä. On pieni sellainen harha siitä omasta erinomaisuudesta. kyllä se saattaa myös olla se oppimisen este. että jos haluaa saada rikkaamman kuvan maailmasta, niin sille pitäisi tehdä enemmän tilaa. Pelkää, että tässä tulee sellainen... Kuva, että nyt mä olen sitä mieltä, että vaan tieteentekijät saa tehdä tiedettä, koska mun mielestä vastaus ei ole se, että nyt luotatte vaan niihin tutkijoihin, koska kyllä Tutkijoilla ihan yhtä lailla voi olla vinoomia. Mm -hmm. Voi olla, että tietoa kommunikoidaan tavalla, joka ei pidä paikkansa just sinun kohdalla. Niin mun mielestä ratkaisu olisi se, että ihmiset enemmän ottaisiin omakseen sen tieteellisen ajattelutavan. Koska se on meistä kaikista kummunut asia. Sitä on ollut olemassa jokaisessa sivilisaatiossa, joka on vähänkään pidempään pötkinyt <tätkinen> tällä planeetalla. Mun yksi entinen puolisa sanoi hyvin joskus että eikö tiede ole vaan pitkälle vietyä arkijärkeä. Ja tavallaan just sitä se on ja siksi se on kaikkien saavutettavissa. Ja se on sitä, että no, tehdään havainto maailmasta, että a <laughs> miehillä on yleensä munat, jos jatketaan tätä kaunista metaforaa. Ja sitten no, varmistutaan siitä, että Kerätään havaintoja sen hypoteesin tueksi ja sitten niinku tehdään siitä tällainen yleistys, ehkä kommunikoidaan toisille. Sitten myöskin, jos niinku tulee tietoa siitä, että aina ei olekaan näin, niin sitten tarkennetaan sitä väitettä ja sitten tällä tavalla se tiede toimii. Hmm. Että ei se ole sen hankalampaa. Mutta ei voi tietenkään olettaa, että ihan kaikissa tilanteissa ihmiset ajattelisivat tuolla tavalla ja että se osi, niinku leimaisi ihan kaikkea ajattelua. Hmm. Mutta kyllä se on kaikille mahdollista, että ei se ole semmoinen siinä mielessä elitistinen juttu. Ei. niin enkaan pitäisi olla. Onko yksi tapa? Sä nyt yrität niin kuin valistaa tässä ja nostaa järjen osakkeita yhteiskunnassa ja niin. tehdä tiedekommunikaatioa ja kertoa kaikille meidän, kuunte meidän kuuntelijoille, että on hyvä ajatella järkevästi. Ja se varmaan ehkä resonoi monien ihmisten kanssa. Se varmaan resonoi ihmisten kanssa, jotka jo tykkää niin. järjestää arvosta ja tykkää kuunnella sua ja tykkää kuunnella näistä aiheita. Mutta miten, olisiko sun mielestä sit yksi tapa valistaa ää, tiedepohjaista ajattelua ihmiselle, joka ei ole taipuvainen siihen puuttumalla tilanteessa, jolloin ei ajatella. Esimerkiksi joku alkaa puhumaan chakroista ja energioista, niin oletko se tyyppi, joka sanoo, että oletko harkinnut asiaa? Miten perustelet nämä niin. asiat itsellesi? Niin. En mä kyllä ole se tyyppi. Oo, okay. <laughs> se riippuu tilanteesta, että mihin otetaan kantaa. Että jollekin ihmiselle kokemus niistä sakroista voi olla tosi tärkeä. Mm. Sitten mä oon ihan hirveä ihminen, jos mä oon silleen, että niin rupeen nihkeilemään siinä jotenkin. Latistan hänen kokemustaan. Mutta sitten jos ruvetaan luomaan jotain kansallista chakraohjelmaa, mm. niin silloin mä saattaisin puuttua siihen peliin, ja niin kuin, että voidaanko mä käydä keskustelua siitä, että millä perusteella sä väität, että tämä toimisi ihan kaikille, <laughs> ja että mikä on se mekanismi, joka selittää nämä sun havainnot. jos se välitila. Tämä ei, ei ole mikään, nyt ei olla luomassa mitään niin kuin verorahoilla rahoitettavaa julkista chakrahommaa, mutta on kuitenkin tyyppi, joka on suuressa maineessa, myy kirjoja, myy kursseja, Ihmisille, jotka sun mielestä ehkä jopa perustelustikki tulee höynäytetyksi ja sä haluaisit jollain tavalla suojella myös näitä ihmisiä, sanoista siinä tapauksessa. Olisiko mielestä ok puuttua, pitäisikö meidän puuttua niin. enemmän semmoiseen? No kyllä, mä on tehnyt esimerkiksi liike-elämässä, että jossain firmassa vaikka on otettu käyttöön joku menetelmä, jolla arvioidaan ihmisiä ja sitten mä tiedän, että että jos toki kuitenkaan näyttöä, niin kyllä mä saatan sitten puhua siitä, että minkä takia mitataan ja että mitä muita mittareita voi olla olemassa, jotka näyttäisi olevan validimpia ja tällaista. Mutta koska se on niin, että kaikkia ihmisiä ei kiinnosta se totuus ja se, se vaatii pinnistelyä, se järki. Mm. <laughs> ja, ja se voi olla niin kuin loukkaavaakin jossain tilanteessa, jos sä nyt saat uskomaan johonkin tiettyyn persoonallisuusmittariin, joka kategorisoi ihmisiä värien perusteella tai näin. Tai niin saat punainen ja ja sitten näyttää siltä, että siinä on evidenssiä. Niin se on taitolaji, että päästään sellaiseen tilanteeseen, että, että sä oot avoin sille niin kuin kyseenalaistamaan sitä menetelmää, johon sä oot nyt, niin kuin, satsanut tosi paljon ja käyttänyt hirveästi rahaa. Mm. Ja siinä täytyy olla aika tarkkana, että muutenhan mä vaan loukkaan, että eihän silloin tuu oppimiselle mahdollisuutta tai... Niin kuin, paremmille vaihtoehdolle mahdollisuutta, jos sä koet itse uhatuksi tai mä sut jollain tavalla. Että kyllä. Että... Tämä tuo mulle kyllä vähän lohdullisen fiiliksen, mutta mä en tiedä, onko tämä hyvä, koska mäkin olen vähän samanlainen. Mut kysyttiin kaksi viikkoa sitten viimeksi, että mitä mieltä saat astrologiasta, siis tyyppi, joka sut itse tietoisesti ja ei mitenkään ylimielisesti, mutta kuitenkin aika innokkaasti kertoi mulle omasta kiinnostuksestaan siihen. Ja mä muistan, mun vastaus oli, Ehkä se oli ihan hyvä vastaus. Mitä mieltä sä olet? Mä vastasin, että, että, että mä en usko, mä en elä astrologian mukaan, enkä mä usko, että astrologia selittää tai on ainakaan mikään syy millekään mun persoonallisuudelle tai muidenkaan ihmisten. Niin. Mutta mua ei lähtökohtaisesti yleensä ainakaan haittaa, puhua astrologiasta tai astrologian kautta ihmisistä tyypen kanssa, kuten tämän tyypin kanssa, joka oli hmm. kiva ja ä, muuten ihan järkevää ja fiksu. Äm, koska, en mä tiedä, se tuntuu aika usein sellaiselta työkalulta, jota ihmiset käyttää puhuakseen muista ihmisistä. Hmm. Työkalu, joka tekee muista ihmisistä tai itsestään puhumisesta vähän helpompaa, vähän niin. vähemmän kiusallista, niin. on... Vähän kömpelöä, aika hankalaa, alkaa vaan puhua jostain toisesta tyypistä ja minkälainen se on. On ehkä helpompi tuoda se semmoisella horoskooppitarjottimella niin, pöydälle, niin. vähän niin kuin jäämurtajana sillä niin. aiheella. Ja sitä mä jollain tavalla, en tiedä arvosta, mutta ainakin ymmärrän mm. ja se on niin ihan oikea funktio, mikä se mun mielestä on. Toinen niin. on vastaus. Ja mä vähän sen jälkeen ajattelin, että en mä nyt yliajattelut tätä tilannetta. mutta tuli vähän semmoinen fiilis, että valkopesiksi mä nyt vähän tätä asiaa, jota mä en kuitenkaan oikeasti mm, usko. Pitäis, olisiko mun pitänyt vaan sanoa enemmän suoraan, että, että kaiken kunnioitukselle en? Niin. Ehkäpä. Ja mä mä niin kuin enemmän puhun tässä mm. itselle niin kuin sulle. Et, tota, et ehkä näissä tilanteissa se miellyttämisen halu menee tänne. Mm. Totuuden tavoittelun edelle ja ei halua loukata ihmistä. Oliko se pelkuri? Niin. Ette, <laughs> niin. myös on itse miettinyt sitä, että mikä se on se balanssi, että et saa tiettyä viestiä eteenpäin ja pystyy niin kuin, elämään omien periaatteidensa mukaisesti versus se, että loukkaa toisia ja on niin kuin, ikävä ihminen. Et, et yleisesti ottaen, et jos hän loukkaisit jotain, niin hän ei ole silloin vasta sun sun mm. eriävälle mielipiteelle. Mutta mä ajattelen, että voi, niin kun, voi hyvin elää sellaista elämää, että nauttii kaikenlaisesta ei-järkevästä mm. <laughs> ja kokee merkitystä siellä, missä sitä niin ei nyt ole mitään universumia, joka lähettää sulle viestejä ja samaan aikaan ajattelee tieteellisesti. Et koska meillä on semmoinen mieli, joka on taipuvainen näkemään syy-seuraussuhteita siellä, missä niitä ei ole. Ja siitä tulee välillä tosi magee fiilis, että on tarkoitettu, että just tänään mä näen ton kukaan tuossa sanoin, että se on merkki siitä, että mä oon menossa oikeaan suuntaan. Koska elämä on kaoottista. Mm. Ja ne on tosi paljon epäjärkeviä tunteita, jotka johtaa siihen, että lopulta me onnistutaan sivilisaatioon. Niin toivon tunne on täysin järjetön. Mm. Ja silloin funktio, että se virjää silloin, kun on hirveän huonot todennäköisyydet sille, että onnistutaan. Niin sitten kuitenkin tulee toivo ja me jaksetaan yrittää. Ja sitten joku meistä onnistuu sattuman kaupalla siinä ihan älyttömässä tilanteessa. Että jos kaiken tuommoisen järjettömyyden poistas elämästä, niin ei sekään ole hyvä. Koska siitä me ei tavoiteltaisi asioita, jotka on epätodennäköisiä. Mutta mun mielestä samaan aikaan voi ajatella tieteellisesti ja sitten niissä tilanteissa vaan tajuta, että nyt musta on kiva niin kuin tyypitellä ihmisiä horoskoopin mukaan. Ja sitten tulee kiva fiilis ja voi olla rehellinen itselleen siitä, että samaan aikaan mä tiedän, että nämä ketkä keksi nämä ää, tähtimerkit. Ketkä niin, kukaan on niin kuin nimennyt, että tämä konstellaatio on nyt jousimies. Ja uh. Pitäisi tietää, mutta kuitenkin ihmisten keksintö siitä, että, että minkälaisia tota, yhdistelmiä tähdistä saadaan, mitä niissä voi nähdä, niin että ei ole mitään mekanismia, jolla se vaikuttaa siihen, minkälainen persoonallisuus ihmiselle kehittyy. Mm. Et pitää osata erotella, että milloin mun elämässä on hyötyä siitä, että jutellaan, että hitto, se on kyllä just semmoinen härkä, versus se, että et jos mua kiinnostaa persoonallisuus ja sen kehittyminen, niin missä on sitten oikeasti se luotettava tieto tästä aiheesta. Kyllä. Haluatko arvaa? ketkä? En mä halua arvaa, mun on itteri. <laughs> Mutta siis se on joku tämmöinen vanha kansa. No. Se ei ole mikään tyyppi. Babylonialaiset näköjään. Aijaa. Ne on wow. nimennyt nämä. Um, niin, eli onko heillä ollut jotain niin kuin, niin kuin, sieltäkö? No joo. Että mikä on se mekanismi? Se on yleensä se kysymys, joka kannattaa um, itselleen esittää. Itse asiassa, mä tarkennan. Mä en ole ihan varma, mitä tästä uh, Mitä tämä tarkalleen sanoo, mutta okei. Okay. On the basis of their observations and calculations, the Babylonians divided the sky into 12 areas, each of which was assigned with a figure a name and a specific meaning. Ah, okay, joo. This became the zodiac with its 12 zodiac signs such as Aries, Gemini, Virgo, Leo. Okei, Eli siis joo, Okei, okay. specific meaning. Eli tämä kuulostaa kyllä jo siltä, että ne on keksinyt ihan horoskoopit. Niin. Että näillä niinku tähti. Nää ei ole vaan taivaan palasia, vaan näissä on joku tarkoitus myös. Niin. Niin kuulostaa Mut kyllä et, horoskoopit. Toi on niinku, että että me, voitais tänä päivänä keksiä, että noin kolme tähteä tuolla on panda. Ja nyt, mm. <laughs> jos sä oot syntynyt silloin, kun panda on tuossa kohtaa taivasta, niin susta tulee Audimies. Tälle. Tää, mä en usko, että tämä horoskoppi menestyisi Aika hauska. Sä kirjoitit, okei, okay, vika-aihe vielä, tämä on sikakiva jakso, sikakiva keskustelu. Kiitos Katri. Vika-aihe liittyy myös tähän järkeen, liittyy rationaalisuuteen. Sä kirjoitit artikkelin yleen, jonka nimi on Katoaako sinutakin järki ja moraali, kun mietit politiikkaa. Miksi kerrotit tämän tekstin? Joo. Päädyin lukemaan poliittista psykologiaa koskevia artikkeleita ja masennuin, että, että jostain syystä tämä on yksi tällainen valtava vinouttava voima ihmisajattelussa ja järjenkäytössä, joka ulottuu myöskin siis moraaliin ja arvoihin. Mm. Että on näyttöä siitä, että jos että meillä on oma poliittinen sisäryhmä, ja joku siellä tekee jonkun moraalirikkomuksen, vaikka jonkun rötöksen kavaltaa rahaa, niin se ei ole niin paha, jos meidän omat tekee sen, versus että jos joku toinen tekee ihan samalla tavalla. Se moraali löytyy siinä omassa poliittisessa sisäryhmässä, ja päättelykyky heikkenee, jos kohtaa sen oman poliittisen ideologian vastasta tietoa. Hmm. Et tota, yhdessä artikkelissa näin vapaasti kääntäen puhuttiin, politiikan tyhmentävästä paskiaisvaikutuksesta. <laughs> ja sitten mä mietin aina, että, että hitto vie, kun poliitikkojen pitäisi ratkoa aika vaikeita mm. ongelmia ja tehdä järkeviä päätöksiä. Ja nyt puhutaan tosi paljon siitä, että tehdään tietoon perustuvia tieteeseen perustuvia päätöksiä. Niin se järjestelmä itsessään, tämä puolueen järjestelmä itsessään niin kuin heikentää ihmisten kapasiteettia toimia näin. Mm. Ja mikä tämän ratkaisi, että, että eri toteen poliitikot tarvitsisivat paljon tukea siihen vinoomien tunnistamiseen ja niiden ylittämiseen. Ja siitä tietenkään auta se, että siellä kilpaillaan suosiosta. Niin, mehän pitäisi vaan lakkauttaa demokratia, eikö vaan? Niin, sitä vai? Niin, en, mutta <laughs> tätä näyttäisi olevan paras niin kuin järjestelmä meidän kannalta ainakin, mm -hmm. joka on tähän mennessä luotu. Mutta mikään ei estäisi meitä tekemästä pikkuparannuksia. Hmm. Mitäs ne olisi? No, mä oon miettinyt jotain, en minä tiedä, jotain järkikoulua kansan edustajille tai jotain semmoista. Tämä liittyy myöskin siihen, mistä aikaisemmin puhuttiin, mm. että jos pitää saada ihmisten suosio, laajamittainen suosio, niin sitä ei saa sillä toisaalta, toisaalta niin Kyllä. keskustelulla. Mutta eikö se ole, jos miettii näitä insentiivejä, niin eikö nimenomaan ole järkevää toimintaa politiikkona pitää huolta siitä, että saa mahdollisimman paljon niistä muutoksista vietyä eteenpäin, mikä puolestaan liputtanut, koska mm. ne sataa myös samaan laariin kuin se muu toiminta, joka kuitenkin perustuu suosion etsimiseen ja löytämiseen, äänten saamiseen. Niin. Se on järkevää poliitikolta toimia tavalla, joka johtaa suurempiin äänisaaliisiin. Ainakin se on iso osa sitä järkevää toimintaa, mitä poliitikko tekee. Kyllä. Ehkä tämä enemmän koskee tämä tuska sitä yleistä keskustelua ja mm. niitä argumentteja, joita esitetään ja sit sitä, että millä tavalla. Se on mun pahentunut se, että, että kansanedustajat kuvaa omia puheitaan siellä täysistunnossa ja jakaa ne somessa, jotta ne saisi kiitosta omiltaan. Niin just, ei puhuta huoneella, vaan puhutaan Niin, että sitten niin, et sit niinku kadonnut se semmoinen debattia, ja argumentointia, ja hyvien perustelut. Mä haluaisin parempia perusteluja mm. <laughs> sille, että miksi tehdään joku päätös. Mm. Ja jos järki katoaa politiikasta, niin kuin se viimeisetkin järjen hivenet, niin mä en usko, että se... Tai ehkä se on enemmän koskee tosiaan sitä yleistä diskurssia. Joo. Ja... ja se näkee siis tosi selvästi. Siis siinä oli tosi... Jotenkin ymmärrettävä, mutta karu fakta se on se, että me tuomitaan omat... Siinä on siis kaksi jännää faktaa, mitkä on vaikeasti yhteensovitettavissa. Mm -hmm. että me tuomitaan eri tavalla ihmiset moraalisesti niiden tekojen tai niiden teoista, riippuen siitä, että mihin ryhmään ne kuuluu, kuuluuko ne ulkoryhmään, niin. kuinka vihelmielisen ulkoryhmään ne kuuluu versus kuuluuko ne meidän sisäryhmään. Niin. Joissain yhteyksissä me tuomitaan meidän oman sisäryhmän jäseniä paljon ankarammin, koska halutaan aikaisemmin pitää kiinnostaa kohesiosta, mm. mutta sitten ainakin tämän sun kolumnin mukaan joku tutkimus oli osoittanut, että me tuomitaan ihmisiä poliittisesta vihamielisestä ulkoryhmistä ankarammin Joo. Ää, samoista teoista. Kyllä. Ja sitten no, somehan sitä kiihdyttää, et mm. etenkin siellä saa paljon huomiota, jos, jos niinku soimaa niitä muita niitä toisia. Mm. Et se näyttäisi tosi hyvin toimivan näiden algoritmien niinku, kanssa ilmeisesti. että – Käytää tosi tunteikasta kieltä ja sitten jollain tavalla niin dissaa niitä toisia, niin sitten on niin kuin, että, oh, kyllä, kyllä, sinua rakastetaan. Hmm. Se on yksi asia, joka lisää sitä järjettömyyttä politiikassa mun mielestä, toi, että se on niin paljon sen somen varassa, tai siellä on pakko näkyä ja olla. Kyllä. Mutta mietin vielä tota, että hmm, se, se, järkevyys, mä ymmärrän mitä sä tarkoitat sillä, että se johtaa järjettömiin tilanteisiin, mutta eikö tota toimintaa voi myös kuitenkin selittää järjellä? Esimerkiksi jos tää on niin kuin, mä rakastan jenkipolitiikkaa jostain syystä, ehkä siksi kun mä en asu siellä, sitä on mm. vaan kiva seurata, koska se on niin, se on niin jännä erilaista niin uniikkia. Ja ähm, niin helppo esimerkki sieltä näistä sisä-ulkoryhmävinoomista. Se, keskustelu Bidenin ympärillä, etenkin siis niin kuin tiiviimmän ydinryhmän, sisäryhmän seassa oli tosi semmoista niin kuin vähän jopa neuvostomaista. Että se on selkeästi tyyppi, joka ei pärjää samalla tavalla kuin neljä vuotta aikaisemmin, mm. eli siis kaksi vuotta aikaisemmin. Ja se alkaa jo näyttää siltä julkisesti, että esimerkiksi se debatti Trumpia vastaan, missä hän epäonnistui täysin. Ongelma nyt ei ole välttämättä se, että eikö voisi epäonnistua, debatissa, vaan se, että on epäonnistuttu usein aikaisemminkin, ja tämä olisi nimenomaan se päivä, mm. kun olisi pitänyt olla skarppi, ja siinä epäonnistuttiin. Mutta kuitenkin tosi iso osa siitä ydin sisäryhmästä täysin niin kielsen, mm. Sitä ei oltaisi tehty toisen ehdokkaan suhteen. Ja sitten sama toiselta puolelta on jotenkin ihan käsittämätöntä, miten me ollaan ikään kuin, tai miten Jenkeissä ollaan ikään kuin totuttu Trumpiin mm. tavalla, että se, että paljon lausuntoja ja paljon tehty uh, tutkintaa, että mitä Trump oikeastaan teki silloin ennen tammikuun kuudetta, kuudetta mm. yritti estää sen vallan vaihtumisen niin. Trumpilta Bidenille, siis ihan käsittämätön, ihan, ihan siis käsittämätön asia, mm. uh, mitä jo ole jenkeissä tapahtunut. Tietääkseni koskaan, eli ei lasketa siis oikeasti sen maan syntyä, joka siis oli niin. sitä, että he kapinoi niin, vastaan. <laughs> mutta niin tämä on niin helppo esimerkki siitä nyt molemmilta puolilta. Niin. Mutta mun pointti tämän pitkän selityksen jälkeen on se, että eikö totakin toimintaa, noitakin vinomia selitä jollain tavalla järki niin. siinä mielessä, että on järkevää seistä sen tyypin takana joka edustaa omia intressejä. Niin, niin kyllä minä tajun, mitä sä kysyt. Että tavallaan joo, että nyt mietitään taas sitä, että mitä se järki tarkoittaa. Mm. Onko järki sitä, että saadaan tarkempi kuva niin. maailman kompleksiteetistä ja totuudesta? Vai onko järkevää sit se, joka auttaa meitä selviytymään siinä Just hetkessä? Niin. Se on hyvä kysymys. Va no, varmaan niin kuin, että riippuu tavoitteesta. Että totta kai se on järkevää, että jos mietitään vaan sen porukan niin ja yhdessä pysymistä sitä hyvää fiilistä, että jee me ollaan oikeassa, niin silloin on järkevää joskus sulkea pois niin kuin, paikkansa pitävää tietoa maailmasta. Nyt täytyy miettiä, että mitä tavoitellaan loppujen lopuksi ja että mikä on... Niin kuin, pysyykö se jengi sit loppujen lopuksi kasassa, jos niinku koko demokraattinen järjestelmä sortuu Yhdysvalloissa, että mikä on sitten pidemmän päälle. Että onko tämä taas niinku lyhyet versus niinku pidemmän ajan tavoitteet, josta puhutaan. Niin just. politiikassa on toki myös nämä arvot, jotka... Että ei voi mennä pelkästään se edellä, mikä nyt on järkevintä ja mitä, mitä tukee parhaat argumentit, kun aina äänestetään tietty porukka valtaan, jolloin pikkusen eri arvopainotukset kuin niillä toisilla. Ja sitten, mut siinäkin mielestäni olisi kiva, että olisi jotenkin avoimempaa se, että, että okei, että niin kuin, tehdään tällainen päätös, joka johtaa siihen, että tämä kansanosa kokee enemmän kipua kuin tuo toinen. Mutta me tehdään näin, koska meillä on tämä arvo. Että olette äänestäneet nämä arvot valtaan. Ja jotenkin semmoinen läpinäkyvyys voisi mun mielestä tehdä tuossa mm. poikaa niin pidemmän päälle. Niin, kyllä, integriteetti. Jotenkin, niin, tai jotenkin mä ajattelen, että ihmiskunta on kehittynyt niin pitkään, niin miksi, miksi tyydytään siihen, miten nyt on? Miksi ei pyritä parempaan? Ja meillä on hienoja ajattelun työkaluja nykypäivänä. Meillä on niin suomessakin. Koulutus on tasa-arvostunut tosi paljon. Meillä on pääsy tietoon, pääsy niihin ajattelun työkaluihin, niin miksi me ei käytetä niitä? Niin. Kaikesta ei, ei voi syyttää somea, mutta jotenkin kannattaisi siis ottaa niinku ilo irti tästä ajasta, jossa me eletään. Me eletään niinku parasta aikaa mun mielestä, ihmiskunnan historiassa. Meillä on mahdollisuus hirveän moniin asioihin. Mutta sitten me käytetään sitä aikaa siihen, että me länkytetään somessa. Ja, no, no kun toi sanoo tolleen, niin tosi kiva. <laughs> Jep, viimeinen kysymys ainakin viimeinen pieni aihe. Me molemmat tykätään tieteestä, arvostetaan sitä, halutaan, että maailmassa olisi enemmän sitä, mm. ja että ihmiset, ihmisiä kiinnostaisi enemmän kaikki nämä asiat. Onko sun mielestä yliopisto hyvä tai paras paikka tehdä tiedettä vielä vuonna 2024? Kyllä mä henkilökohtaisesti on kokenut, että nämä rahoituskuviot on tehnyt siitä aika raskasta. Ja... Siitä puuttuu tällaisen niinku projektihumpan takia jatkuvuus. Mm. Ja myöskin on luotu semmoisia mittareita, jotka johtaa tosi lyhytjänteiseen toimintaan ja siihen, että täytyy saada mahdollisimman paljon papereita ulos, että pärjää siinä pelissä ja voi hakea positioita, jotka ei liity oikeastaan siihen niinku laadukkaan tiedon rakennukseen välttämättä. Mm. Totta kai pitää julkaista, mutta... Joskus se, että me saadaan joku iso totuus selville, vaatisi vähän enemmän aikaa kuin sen kaksi-kolme vuotta, mitä yleensä projektit kestää. Hmm. Et mun mielestä on valitettavasti syntynyt moneen yliopistoon paljon semmoisia käytäntöjä, jotka estää tekemästä laadukasta tiedettä. Mutta hmm. onneksi tiedettä voi tehdä muuallakin. Et kyllähän no monissa yrityksissä tehdään ihan perustutkimusta nyt. Niin mä luulen, että se saattaa vähän niin kuin laventuakin se tieteen maailma pikkuhiljaa ja löytää sitten kodin sieltä, missä sillä on paras olla. Mm. Ja aika useinhan organisaatioissa käy sillä tavalla, että, että jossain vaiheessa se johtaminen ja käytännöt eroaa sit, tai irtoaa perustekemisestä ja syntyy sellaisia käytäntöjä, jotka itse asiassa haittaa sitä perustekemistä. Et välillä pitäisi miettiä, että mikä, auttaako tämä työkalu meitä oikeasti tekemään sitä tiedettä paremmin mm. Auttaako nämä mittarit, nämä rankinglistat ja nämä, tämä niin kuin tapa, jolla ihmisiä palkataan ja palkitaan, ja nämä rahoitushimmelit, auttaako? Jos ei auta, niin jonkun pitäisi muuttaa se. Ja tämä on tosi yleisesti jaettu käsitys, että kuka ei haluaisi käyttää aikaa siihen rahan hakemiseen, menee ihan mielettömästi aikaa ja eletään jatkuvassa epävarmuudessa, joka ei tue laadukasta ajattelua. Kuka ei ole valmis muuttamaan sitä? Et tota, Mitä nämä siis on, nämä himmelit? Uh, no yleisesti ottaen, jos, jos no on toki positioita yliopistolla, joita voi hakea professuureja, lehtoraatteja ja tällaisia harvalle tarjolla, me mm. itse olen esimerkiksi tehnyt tutkimusta sillä tavalla, että haen rahoitusta projektille kokoan konsortion, jossa on eri yliopistoja ja vaikka firmojakin mukana. Ja sitten Business Finlandilla on semmoista tutkimusrahaa tai Suomen Akatemialla on semmoista tutkimusrahaa. Sitten sinne tehdään pitkälliset hakemukset ja sitten hmm. katsotaan, että natsaako vai ko ei. Ja ihan tuohon työhön, sen projektin kasaamiseen ja kaikkeen tähän koordinointiin menee ihan älyttömästi aikaa, hmm. joka yleensä tehdään edellisen projektin aikana. Ja sitten se, että tiedätkö, onko sulla töitä vielä kahden vuoden päästä. Että se vaatii aika, siis yrittäjämäistä toimintaa ilman niitä yrittäjyyden niin bonuksia. Sitten yliopisto ottaa sen rahan vastaan ja maksaa sulle palkkaa sen tietyn ajan. Ja sitten, jos se on seuraava projekti ja rahoitusta, niin et tule sillä töissä. Siitähän hmm. sitähän ihmiset tekee sen takia, että ne haluaa niin palavasti olla tutkijoita. Että eihän toi ole mitenkään järkevä uramuvi kenellekään, voisin väittää. Ja niin moni menestyy siinä ja on tosi laadukkaita projekteja ja tutkijoita, jotka pärjää siinä jatkuvasti saa tosi hienoja rahoituksia. Mm. Ja se on hieno juttu heille, mutta mua on alkanut vähän hapottaa. Joo, eikö kyllä mä monta nuorta tutkijaa ja niin. katon välillä vähän se äli, että ansaitsis, ansaitsisit enemmän. Niin. Tuntuu ainakin vähän välillä siltä. Niin. Mikä on johtanut tähän, miksi? Onko asia, joku asia muuttunut? No, no mä luulen, että se on tämä kauhe, onko tämmöinen kuin scientific management, kun tiedolla johtaminen tuli jossain vaiheessa tämmöisenä trendinä, vähän <laughs> niin kuin horoskoopit. Anteeksi. Liike-elämään, haluttiin tehdä kaikesta mitattavaa, että tiedetään, että tehdään oikeita päätöksiä. Mm -hmm. Ja tällainen niin kuin epävarmuuden sietokykyhän on hirveän huono, <laughs> mm. että halutaan nyt mitata edes jotain, että niin, tiedetään. Niin että jos puhutaan rahasta. Niin. Jep, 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 pitää olla laskelmia. Ja sitten mitä enemmän halutaan ennalta tietää, niin sitä pidempiä hakemuksia täytyy tehdä ja luvata kaikki mahdolliset artikkelit. Niin pitää etukäteen tietää, kuinka monta julkaisua tulee ja mihin lehtiin ne menee. Ja se on ihan päätöntä, kun sitä tutkimusta ole tehty vielä. Mutta se on ehkä tällainen, niin kuin, on ajateltu, että on tehokasta, jos mitataan näin. Ja että se on, merkki siitä, että tehdään oikeita asioita, jos tulee enemmän julkaisuja ja enemmän valmistuneita ihmisiä. Mutta silloin pitäisi välillä pysähtyä miettimään, että onko tämä oikea mittari. Ja se on jotenkin surullista, että, että yliopistossa nimenomaan, joka luo uutta tietoa ja parempaa ymmärrystä maailmasta ja ihmisestä, sovelletaan jotain vähän pöhköä, <laughs> huonoja mittareita, jotka ei kuvaa vaikka sen tutkimuksen laatua ollenkaan. Et, tota. no. hmm. No, mutta yleensä kun rahat loppuu, niin sitten tulee muutoksia. Just niin, se on tämän taustalla siis. <tuh> niin. ei vaan samalla tavalla ole niin. fyrkkaa alalla. Ei jotenkin ole fyrkkaa, ja sitten halutaan varmistaa, että se vähäinen raha menee oikeaan Just paikkaan, ja sitten tulee tällaista niin kerrostumaa ja byrokratiaa ehkä siihen, joka loppujen lopuksi vaan tuhlaa enemmän sitä rahaa kuin hmm. sitä. sitä on siis enemmän, en, ennen ollut enemmän. Käsittääkseni juu. Ja ei. nyt varmasti puhun semmoisia asioita, joista muut ihmiset tietää enemmän, Okei. mutta tämä on, on mun kokemus. Joo. Raikasta kuulla instituutioita ja tiedettä, fanittavalta tyypiltä myös niin kuin kritiikkiä. Niin. Ja semmoista, ettei... Se ongelma on se, että mä en missään tapauksessa halua lopettaa tutkimista. Just niin. Joo. Ja nyt vaikka mulla ei ole mitään isoa omaa projektia käynnissä, niin mä silti teen tutkimusta, että on tulossa ulos papereita, mm. että teen sitten vapaa-ajalla tai on affiliaatiota tuohon yhteen Finski-hankkeeseen ja näin, että siellä saa tehdä tutkimusta. Että haluaisin kovasti tehdä, mutta mä en jaksa enää. Niin. <laughs> se mistä rumbaa, se, se ei tunnu tarkoituksenmukaiselta ja mä en halua Joo. käyttää mun ainutkertaista elämää siihen pätkämeininkiin. Ja moni varmasti kokee samoin. Joo, kiva. Me voitaisiin jatkaa tätä vielä, mutta meidän pitää laittaa tämä paketti valitettavasti, kun se on alkanut jaksot Kiitos Katri, kun tulit taas vieraaksi. Oli kiva, kiitos paljon. Oli tosi kiva nähdä, kiva jutella. Kiitos katsojille, kuuntelijoille. Nähdään ensi jaksossa, äh, joka tulee ulos ensi viikolla. Nähdään. Moi. Tämän podcastin tuotti Munk Studios.